Täällä on puolustusvoimien varusmiessoittokunnasta. Ihan huikeeta olla täällä. Me ei olisi uskottu, että täällä on näin paljon jengiä. Me soitetaan teille pelimusaa. Miksi me soitetaan pelimusaa? Se johtuu siitä, että meillä on menossa pelimusa kiertue nimeltä Game On. Me esitetään sitä eri kaupungeissa. Ollaan oltu Tampereella, ollaan oltu Lahdessa, ollaan oltu Kuopiossa. Maana täällä on vielä Hämeenlinnassa, että jos tämän keikan jälkeen jää yhtään sellainen fiilis, haluais kuulla lisää pelimusaa, niin kannan ei tulla koulun jälkeen. Verka tehtaalle, 70-henkinen bändi, huikeet valot, huikee tommonen video ja sit siellä on Justimusfinssi Sami Harmaalla ja Herbalisti Vesto. Seuraava kappale, onks kukaan pelannut Portaaliin täällä? Löytyy jengiä, hyvä. Te tykkäätte tästä, tää nimi on Still Alive. Anta mennä pojat.